kiltti. Sä lupasit olla kiltti ukolle. En luvannut. Lupasithan. Kun tultiin kotiin. Ukko tuus, niin tästä on hampaa. Mä lasken kolmeen. Pyrkääpä, mä lasken kolmeen, niin sun täytyy olla pyykkihuoneessa. Elämä ja median todellisuus on kaksi eri asiaa. Mitä paperihesari ei lisää? Pitäisikö kaiken olla realitya? Sanomalehdenkin. Onnellista. Temptation Island. Mutta paperihesarissa kyllä usein on sellaisia justeisia hyviä arkipäivän uutisia, jotka ei sitten nouse nettihesarissa esiin. Niitä varmaan on siellä. Mä tarvitsin kuraattorin, joka kuratoisi mulle nämä päivän uutiset ja laittaisi postit lapulla sille sivulle, että tästä mulla luet. Eikö se olisi helpottavaa, että Hesarissa suoraan Guam-pausta? Se olisi totta kai paras, mutta mä yritän olla realisti. Että se siis tarkoittaa, että mun pitäisi mennä näkisin päätöihin. Tuotahan tekee Facebook ja nää. Tämmöiset, että ne valikoi suoraan sulle sen, mitä sä haluat. Joo, mä oon hirveen kiitollinen. Niin sä ymmärrät Facebook ja näitä. Googlekin ja kaikki nämä. Siihen se muuten menee, että sit sä saat lukea vaan sen, mitä sä haluat. Virren kanssa varmaan onnistuu. Eikö sun hiukset?